Prii. Odota, Jesse. Älä tuu nyt siihen. Onko siellä vaikka video? Otetaan kuva, kun kilppari saalista. Pekko. Taas yksi uusi leiri. Prii. Istu. Ja. Mulla on vielä noita 3. Tenni, tyli. Tinninne. Tenni. Istu. Koitetaanko se tällä Odota. Oho. Juis. Kilppari syö villakoira. Onks hauskaa? Hyvin näkyy toi, kun se ottaa louskunokalla. Tiidit, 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 tiidit. Tappaja kilpikonna tulee. Tiidit, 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 tiidit. Joo. Sun ääne kuuluu tänne. Niin kuuluukin. Kyllä mä sen teen. Ja nyt tuli sun naamankuvakin sinne nettiin. Tuota play play!